Kaikkihan tuntevat minut. Lännen nopeimpana. Ai ei vai. No tän videon jälkeen ainakin. Koska mä yritän tänään miltei mahdotonta haastetta. Ainakin itselle. Nimittäin yhden aseen haaste. Mä en saa poimia maasta mitään muuta asetta, paitsi Wingmanin. Joten. Let's go. Ase, mitä mä oon rakastanut aina niin kuin Apexin alkuajasta lähtien. Wingman. Tää tunnetaan tottakai tehokkuudestaan, mutta myös tyylistään tottakai. Tää on tyylikäs ase käyttää. Mut ehkä mä lämmittelen vielä tässä. Harjoitellaan vähän tää aimikuntoa. Mä oon valmis. Ai niin, tottakai, mut tunnetaan sniperin sen seinä. Koska, tsekatkaa tätä. Jota tykkäs video, jos haluaisit nähdä lisää haastevideoita Apexista. Wingman, please! Tää on ehkä isoimpia ongelmia tässä haasteessa, että miten mä löydän sen aseen nopeasti, koska mä en saa käyttää... No! Well, screw you! Mä en saa poimia mitään muita aseita kuin Wingmanin. Ja tossa on jo joku. Tsekatkaa. Naatti. Boom. Wingman. Ei. Toinen naatti. Jit! Алло, ёбы, что эти? Ай, oh, ее, yeah! Мы тей ятай. Let's go. Хой, хой, хой. Окей, okay, сут мы финиссаан нопе. А, thank you. Окс сула Wingman? Ei oo Wingmani. Окс сула Wingman? Tein пиета тота нии shadowboxingia вай тоссa. Harjoittelin vähän mun oikeeta suoraan, mutta ei se oikein kilahtanut vielä. Ja tarkoitushan tässä haasteessa olisi tietysti niinku voittaa peli. Eihän tässä muuten ole mitään järkeä. Muuten tää on vaan peruspelaamista, mutta täytyyhän tässä tavoite olla. Oi! Stukkasin se. Let's go. Mä kuulen askeli. Oh no. Nyt me ollaan vähän pulassa täällä. Me ollaan jumissa täällä. Oh no. Hei! Olo oli kuin hydraulisessa puristimessa. Jäätiin vaan sinne huoneen perälle nurkkaa häpeämään. Ping ping man, please. You're good for a Wingman. Take your me, Wingman. There you go. Booyah! Oh, you. No. Haya! Haya! Kolme luoti. Nolla luoti. Hit him! Ei! Täällä on Wingman.
No ei oo wingmania. Boksi numero 1, wingman. Ei oo. En mä tarvita taas stokkia. Mä heitän tonne vaan naatteja, koska sinne läntäs se yksi kuoli. Se katkaa. Ja bum, 2 knokkia sieltä. Täälläkö? Onko? Yes. Let's go. Okei, okay, ei mihinkään. Hetki pieni. Sulla on kaikki fine sillä, eikö? Ei oo oikeestaan, joo. Okei, okay. Yksi jäljellä. Mikä toi slide oli? Apa! Yes. Vihdoinkin osu. Ei, kuka sinä oot? I need you, buddy. Mä tarviin sua. Ihan oikeasti tarviin. Okei, okay, mä käyn kattoo ne bannerit, koska mä veikkaan, että siellä kuitenkin on joku vielä. Oh, jep, täällä on freitti jossain. Hello, it's OC Tane in the house! Mä oon muuttaa siinä. Jou! Jep, täältä vaan pois. Niitä on 3. Niitä on 3. Oma, pakita. Me ollaan niin huonossa paikassa tässä nyt. Not like this. Mä en halua lähteä tätä näin. Jep, ne alkaa puskemaan tänne päin. Joko me paketetaan nyt tai sitten taistellaan. Okei, okay, taistellaan. Okei, okay, aah! No, no niin. Ja kun mä osuinkin vielä niin hyvin. I'm dead! Help! Help! Mä oon niin kuollut. No. Ai saakeli. Tänne tulee kun 4 squadia. En mä niihin tarvitse kuin 2 wingmania. Se on ainoa asia, mitä mä toivon täältä. Wingman! Kato! Kuin tilauksesta. Let's go! Mäkkinen, onks täällä toinen? No on. Tää on se peli. Tää on se peli. Surprise, bitch! Tää oli varmaan ensimmäinen kerta, kun mä hittasin tällaisen wall bouncy. Ihan oikeesti. Kun mä ikinä oikein yritän noita. Mä en tee tätä tyylittelyä. Wingman tekee sen. Hetkinen. Joo! Seis tollanen. Stop tykkänään. Okei, okay, se on down. No, God, please, no! Oh-oh. Kuka täällä ylhäällä on? Ah. Mut mulla oikeesti on tupla wingmanit peli alkuun. Tää on todella harvinainen näky. Hetkinen. Joo, mä kuulin askelia tuolta. Täällä on tyypit. Täällä on... Se niinku afkas vai? No en mä siitä voi ampua huti paikoilla olevasta. Ja sinä siellä saat semmosen naattisateen, että... Ei mitään rajaa. Täältä tullaan. Surprise! Missä se on? Missä on niiden kolmas? Eihän ne kahdestaan täällä ollut vai? Jep! Kuulinkin jotain. Okei, se on sulatettu. Aaaaah. Sehän sen tapon saa sitä, joka tekee sen viimeisen niitin, mutta... Se oli mun! What? Kenet mä knokkasin? Peli päättää antaa mulle lahjatappoja vai? Joo, sain ehkä yhden hienommista tapoista. Ei mitään hajua, mistä se tuli. Niitä on 3. Omaatu pois sieltä. Mä koitan auttaa tätä, mikä pystyy, mutta oma oli tuolla alhaalla. Oh no. Mä en tiedä mitä tehdä. Hemmetti, mä olin ihan solmussa. Sormet ihan umpisolmussa siinä, kun gluuttaile. Ja lisää tulee. I'm ready. Nice. Mulla kyllä on ammo. Alue tulee. Jep. Sori oma, meidän pitää mennä. Oh! Ja sit mä en osu tuohon. Bye! Mun täytyy hiilaa. Sori oma. Sori oma, täytyy mennä. Ei! No! Mä tarvin tän Phoenixi. Ei! Niin lähellä. Miten tää voi olla näin vaikeeta? Tässä alkaa kädetkin kramppaamaan kohta. 5 squadia, mulla on tupla vinkut. Nyt lähtee tupla vinkut suoraan teidän kinkut ojennuksiin. Vinkku kinkku. Siellä vilisee, mutta kun mä en osu täältä sinne. No, kerran osui. Oh, ai siellä on kräkättynä nyt yksi. Okei. Okay. No. Jos me uskotaan tarpeeksi kovasti, me voidaan tehdä tämä. Toimintasuunnitelma. Tähtää, ammu, osu.
Just näin! Ja sinne äkkiä. Mene. Halo? Nostiko se jo... Mitä? What? Okei, nyt loppu tommonen tou. Oh no. Tää tekee damake. Hit shield. Ei. Come on. Miten me tehdään tää? Mulla on kyllä toi ranneke, mut miten omat pääsee tonne? Joo, meidän pitää mennä. Nyt. Mä heitän rannekkeen tonne. We going. Ja sit pitäis vielä selvitä täältä. Ottakaa tää. Lähetään karkuun. Yes. Hemmetin, tää on hyvä. Hetkinen, oliko täällä? Onko joku täällä? On. Hei, jep, portais. Joo, se on mun. Come here, boy. Come here. Täh! Nyt se on vaan me. Ja yksi kuori. Eihän tää niinku loppupelissä ollut vaikea haaste, mutta mulla on vaan kestänyt todella pitkältä. Let's go. Hana. Onko se yksin siellä? Onko se yksin täällä? Sop! Ei! Okei, ei oo yksi. Rampart, oh no. Tää ei näytä hyvältä. Okei, ehkä näyttääkin hyvältä. Ehkä tää näyttääkin hyvältä. Kamaa kyllä se nyt tässä. Osun nyt pyrkulon. Yes! We did it! Tänne ei pitänyt olla näin vaikea haaste. Miksi mä kuvasin tätä 2 päivää? Tarkoittaako se sitä, että mä en olekaan hyvä tässä pelissä?